ponit uralle. Katsotte, että teillä on hyvin ohjat tuntumalla. Ja sit jatkatte ravissa. Voi pidä kädet ihan paikallaan. Sä voit ottaa vaikka siitä huovan reunasta kiinni. Noin, oikein hyvä. Katsotte, että pysytte hyvin uralla. Menette kulmiin. Sisäpohja, ulko-ohja. Istutte pystyssä. Ja sitten tuolta B-kirjaimesta duuri kärkenä. Istutte alas. Ja valmistelette vasemman laukan. Pui vähän ravia pois. Onko täällä raikkaa? Joku järkevä. Se vaikka mut. Ja nyt tuli väärä laukka. Ja pui nojaa taakse. Noin, hyvä. Pidäte ja hellitys. Pidäte ja hellitys. Super. No niin, ja kiinni poni. Älä käännä sitä pois. Pysy vaan sen duurin perässä. Voit puji ottaa. Noin. Ota puji kerran käyntiin. Prrrr. Takapuoli satulaan. Ja kerran teet sellaisen pidätteen, että se poni siirtyy käyntiin. Noin, älä mene kaulalle. Ota lyhyt ohja. Ja 2 ohjaa taaksepäin. Prrrr. Puji, teet pidäte, poni käyntiin. Noin, oikein. Sitten käännät duurin taakse. Ootko varma, että et halua? Se meni tosi hyvin, kun oot ite vaan rento. Et halua kertaa kokeilla enää. No okei, no ei oo pakko. Otetaan sitten duuri. No niin, sitten duurin kanssa B-kirjaimesta istut alas. Ja jatkat uraa pitkin vasemmassa laukassa. Noin, puolipidäte, valmistelu, sisäpohje. Ja nosta. Hyvä. No ja sitten pidä uralla. Noin, sisäpohje, ulko-ohja. Ja laukkaa, laukkaa, laukkaa. Hyvä. Ja vielä 1 kierros. No ja pohje ratsastaa, rento käsi. Oikein. Ota sitten vaan ravin kautta käyntiin ja taputa. Hyvä. Tiedätkö, niin kun Satulla Kamulle tulee Mennään vaan eri aikaan. Otetaan ihan tosi nopea kierros. Noniin. Sitten Lili Puji voit jatkaa ravissa. Noin, kädet paikallaan. Ja pohje pyytää. Noin, hyvä. Sit istut alas, liuutat laukkapohkeet, pidät käden rentona ja sanot, annapa mennä. Noin, käsi rentona, käytä pohja. Käsi rentona, hou, hou, hyvä. Oot rennosti, rennosti, pidäte ja myötäy. Pidäte ja myötäy. Pidäte, myötäy. Oikein hyvä. Noin. Ja sit jalat kiinni, 2 ohjaa, sanot ravi. Prrrr. Noin, ja käynti. Prrrr. 2 ohjaa. Prrrr. Käännät pienen voltin sinne. Pienen voltin sinne. Prrrr. Istu taakse ja 2 ohjaa. Prrrr. Ota pidä. Käännä voltti. Käännä voltti. Käännä voltti. Ota isompi pidäte. No ja eteen, poni eteen pois magian vierestä, 2 askelta. Noin. Sit henkäset syvään ja taputat. Teit tosi hyvin. Aivan superhienosti. Sitten vielä duuri. Jos haluat tulla. No, jatkat ravissa.
tarkkana, että poni pysyy reitillä. Vähän reippaampi ravi. Noin, sit istut alas ja seuraavasta kulmasta jatkat laukassa. Oikein hyvä. Ja nyt ulko-ohja, sisäpohja, ulko-ohja, sisäpohja. Kierrät tolpan. Noin, ja taas ulko-ohja, sisäpohja ja annat sen laukata. No, ja taas ulko-ohja, sisäpohja, tänne päätyyn asti. Hyvä. Ja sit riittää. Rauhassa siirrät raviin ja käyntiin ja taputat. Noin, oikein hyvä. Jees. Hienosti teitte kaikki. Hyvä. No niin. Sitten voidaan palata uralle.